Joo, eli vähän huoneen esittely tästä. Osastollehan sitä taas joudutti. Syön kun tiedes. Joo, en tiedä yhtään miten pitkä mun pitää täällä olla. Liikkumalupia minulla ei oo. Eikä tuo lääkärikään pidä oikein tiennyt mikä tässä nyt on oikein miten. Tänne osa Tohmarven miepästä tekivät lähetteen ja ambulanssi haki. Ja vähän turhaltahan tuo tuntuu, onko tää tänä vuonna jo 3. vai 4. kerta kun täällä ollaan. Vähän sen turhauttaa ja pitääkö tästä jo, kun olotila on ollut koko ajan samaa, niin mitä me tiedäkään jatkuu vain juoksemaan. Aika ajokorttikka kun ei oo, niin en tiedä mitä nää nyt oikein touhuvaa. Ja semmoista.